Kiinnostaa poliisia. Se puhe, että ei mitään muuta. Selvä. Joo, otetaan itse asiassa. Onko tää laukut mitä? Vaatteita. Mitä? Vaatteita. Pelkästään vaatteita. Olutta. Olutta. Joo, onko muuta? Ei oo muuta. Lääkkeitä tossa. Selvä, laita kännykkä ja kamera tonne toistaiseksi. Tarkistetaan reppu sitten. Lasketaan tää, ettei tää mitään mene rikki. Onko mitään muuta? Joo, onko muuta? Taskuista. Hyvä. Otetaan pikkasen takkiin. Se on harmi, että se koet hommaa tällä tavalla. Mitä? Odota ihan sekunti, mä katson, ettei sulla lähde mitään taskuja. Selvä, voit laittaa takaisin taskuun. Oletko vielä kaulahuivit? Sitten kun oot Joo, selvä. Voit ottaa kameran. Taskussa on puhelin ja punainen synkkäri. Kiitos sulle. Oliko ne voi päästä? Joo. Selvä. Mä odotan miestä. Asia selvä. Voit odottaa, se ohjataan tuonne samaan paikkaan, se tulee sinne.